Näyttäis Manu. Huomenta. Oletko valmis lähtemään aamulenkille? Kuules Poitsu, siellä on kylmä ulkona. Mä luulen, että me käydään nopeasti vaan sun tapauksessa 3 jalalla aamupissille, koska lämpömittarissa on semmoinen 15 astetta pakkasta plus tuuli siihen päälle, niin sulle tulee kylmä. Mennä. Joo, kylmä on, täytyy sanoa. Joten todettiin, että tullaan tähän lähimetsään vaan pikaisesti, koska ei ole tarkoitus jäädyttää koiran tassuja. En tiedä näkyykö täällä mitään, ja musta tuntuu, että varmaan kameraparkakin menee ihan kuuruun näillä pakkasilla. Yksi valopää menee siellä. Manu, tule! Nämä on hyviä nämä Orbilogin valot, kun näissä on, en tiedä, ei ne varmaan kameraan näy, mutta näissä on sellaiset tunnustelumerkit, että jos haluat vilkkuvaloa, niin tuolla on niinku, laitetaan toi pois päältä, niin se ei häikäse, kädet ei riitä. Anteeksi Manu, noin. Tuolla on 2, odotan nyt, 2 pistettä silloin kun se on vilkkuvalolla, ja sitten tuolla on tommonen 1 jaksoinen viiva, jos haluaa, että se palaa yhtenäisesti. Ja sitten kun toi osoitin on jommassa kummassa välissä, niin tietää, että se on pois päältä. Eli tämän tietää ihan semmonen sokko, joka ei edes valoa hahmota, niin pystyy tietämään, onko se päällä vai ei. Sinä haluat aamuruokaa, minä tiedän. Tuli hankittua tuossa viime kesänä tämmönen hieno kahvikone, tai no, tarkemmin sanottuna, mut manipuloitiin ostamaan tämä. Häijysti manipuloitiin. Mutta nyt kun tää on, niin tää on siis ihan kiva. Ja tässä on kiva se, että tätä pystyy ohjaamaan myös niin kuin näkkärinä itse. Ja täältä saisi myös maitokahveja, mutta minä en halua sellaista nyt tänään. Mites mä haluaisin? Mä haluan tuollaisen kahvebaristan, se on hyvä. Katsotaan lähteekö mulla mitään ääntä, mun tekee tää kuiva ilman varmaan sen, että tuntuu, että silmät pudottaa koko ajan, ne on ihan kuivat ja ääni lähtee koko ajan tosi tyylikkäästi ja ihana kuiva yskä. Löytyy ilmankoostutinkin tästä talosta, mutta ei se tunnu paljon näillä pakkasilla auttavan, niin katsotaan miten tämä puhuminen onnistuu. Mutta tosiaan ne, jotka mua tuolla somen puolella seuraileekin Instagramissa tai Facebookissa, niin tietääkin jo, mutta tiedotetaan nyt asia tännekin, eli Jaava-koiraa ei enää ole, eli mun entistä opaskoiraa, joka meillä kerkesi 1,5 vuotta aika lailla tasan olla eläkekoirana, niin Jaava tuossa kuukausi takaperin nyt sitten lopetettiin. Ja eihän tommonen päätös ole ikinä helppo, mutta se oli ainoa oikea tässä kohtaa. Että alkoi tuntua, että nyt niin kun alkaa olla koiralle aika ja oikein vaan koiraa kohtaan, niin kun, että se pääsee pois, että rupesi olemaan sen verran nivelijäykkyyttä ja takapään semmoista tietynlaista heikkoutta ja varmasti kipujakin, vaikka se ei niitä oikein meinannut näyttää edes eläinlääkäreille. Ja sitten alkoi tietysti olla, pitkäänhän sillä oli sen suun kanssa ongelmia, että kohta olisi tarvittu taas varmaan hampaiden poistoa. Ja viimeksikin se oli aika hankala silleen, se suu parani hitaasti ja huonosti, niin sitten alkoi lisäksi olla munuaisissa vähän viitteitä, että siellä alkaa menee kohta vajan toiminnan puolelle ja sydämessä alkoi olla pientä sivuääntä ja alkoi olla niin paljon kaikenlaista, että vaikka Jaavahan oli ikäisekseen vielä niin kuin tosi reipas ja jaksavainen ja iloinen ja hyväkuntoinen sillä lailla, mutta sitten alkoi tuntua, että nyt niin kuin on jo niin paljon kaikkea, että nyt on aika päästä toisen parempaan paikkaan ja kaikki meni sitten tosi hyvin. Eläinlääkäri tuli ihan tähän kotiin tekemään lopetuksen ja Manu oli siinä myös koko ajan vieressä ja kaikki sujui tosi rauhallisesti ja niin mukavasti ja hyvin kuin tommosessa tilanteessa nyt voi vaan mennä. Ja Jaava nukahti helposti ja nopeasti ja se oli kaunis lähtö niin sanotusti. Ja Manu on sen jälkeen ollut niin kuin tosi hyvä tai silleen, että se ei ole jäänyt etsimään kaveria eikä se ole niin kuin mitenkään. Toki niin kuin ensimmäiset päivät varmaan peilas mun tunteita tosi paljon, että oli vähän semmoinen vaisumpi
Ja semmonen, koska mä olin totta kai hirmu surullinen, mutta sen jälkeen se on ollut ihan normaali oma itsensä. Ja en tiedä, auttaako se vanha vinkki, että sai tosiaan siinä kaverin käydä sitten heti miten hyvästelemässä ja nuuskimassa, että se on poissa. Ja se hyväksyi sen asian sitten näin. Mutta täällä on nyt sitten opeteltu elelemään taas yhden koiran kanssa. Ekat viikot tuntui ihan oudolta. Mitä mä teen? Mulla on vain yksi koira täällä, en osaa olla, en osaa elää. Mutta nyt tässä alkaa jo keho ja mieli tottua siihen, että yhden koiran kanssa mennään. Ja on siinä kieltämättä myös omat etunsa, että voi esimerkiksi työpäivän jälkeen jatkaa suoraan johonkin muualle. Ei tarvii miettiä, että siellä on Jaava kotona odottamassa, että pääsee käymään ulkona tai vaatii jotain, niin on siinä omat hyvät puolensakin, mutta välillä ihan hirveä ikävä tietysti Jaavaa. Ja varmasti tulee tännekin vielä jaettua jotain muistopätkiä ja muita tässä. Ja onneksi on. Mä oon itseäni kiittänyt tässä monta kertaa, että onneksi olen tehnyt näitä videoita, koska mulla on hirveän paljon ihania videomuistojakin Jaavasta. Ei ole pelkästään jotain kuvia ja semmosia, joita ei itse sitten edes näe, vaan jotenkin niistä videoista saa sitten itse niin paljon enemmän, että on Jaavasta paljon videoita. Nyt lähdetään Manun kanssa liikenteeseen. Kattokaa, mä ostin sille hienon, missä se näkyy tuolla. Sen töissä pannon joku aika sitten. Ja muuten meillä olisi ihan bussilla mentävä matka, mutta koska siellä on noin kylmä, emme halua seisottaa häntä jäädyttämässä tassuja bussipysäkillä, niin menemme nyt taksilla. Täällä on Manun pieni ystävä. Tultiin tänne vähän kyläilemään. Ja Manulla on löysin possu. Oletteko te pojat kaverit? On niin tyhmän näköinen, kun sulla on se possu suussa. Toi kattoo tosta tolleen. Minun possu! Manu kiinnostaa niinku possu paljon enemmän kuin kaveri. Se on ihan hyvä. No sinä oot semmoinen... Just. Porsasko olit vai koira? Koiraporsas. Ai, istuko tyyliin? No voi sua. Nyt on takas tullessa. Pakkanen kyllä ottanut sen verran, että päätettiin lähteä kävelemään tätä kotimatkaa. Niin meidän Paleliankin tassut säilyy hengessä. Niin, täällä on ihana ilma kävellä ja no ei uskoisi, että kello on kuitenkin vasta jonkun verran päälle 2. Ja täällä on jo ihan tämmöstä hämärää. Tai siis niinku aurinko on laskusuunnassa. Mitä nyt hämärää on, mutta tuossa aurinko laskee. Pimeätä tulee nopeasti. Mä oon halunnut jo pidemmän aikaan syöttää Manulle pikkasen enemmän lihaa nappulaohessa. Ja tähän asti on ollut esteenä se, että ei ole pakastimessa yksinkertaisesti tilaa, koska sen verran syödään itse marjoja, siihen jää muuta, että se on aina niin täynnä se pakastin, että sinne ei mahdu kuin joku pari pussia koiralle. Mutta vähän aikaa sitten sain kaverilta ostettua käytetyn pakastimen halvalla. Täällä on nyt sitten Manulle, ei ole vielä hirveän paljon kaikkea, mutta muutama pussi kaikkea mukavaa. Niin täältä otetaan Manulle nyt jotain hyvää vähän sulamaan. No siellä on nyt Manulle muutamia broilerin sydämiä ja vähän lammaspullaa. Se on sen verran herkkävatsaisen oloinen poitsu, että sille pitää aika tämmöisissä pienissä erissä pikkuhiljaa alkaa tätä tarjota. Niin pikkuhiljaa sain ottaa tässä nyt jotain pientä annosta aina tonne ruoan sekaan, että saa totuteltua eri lihalaatuihin. Joo, Jaavahan aikanaan niin sai hyvinkin paljon yhdessä vaiheessa raakaruokaa. Aina toki nappulan kanssa, mutta se kaatui just vähän siihen, että ei ollut tilaa pakastimessa, niin ei sitten saanutkaan enää. Niin kyllä helpottaa elämää huomattavasti, että on tommonen ihan oma pakastimensa dogille. Ne niin söttöpyttyy. Olisiko se kohta niinku pesty hyvin? Hemuli! Ei kun siis Manuli! Hei! Oliko hyvää? No. Kyllä, juuri näin. Seuraavaksi jos kuule iltahampaiden pesuasia. Aika. Ai,
minä viimeistelen vielä. Nyt saatte luvan odottaa. Manulla on tärkeä operaatio. Olemme itsenäisyyspäivän aamussa ja mä oon varannut Manulle nyt aamulla yksityiseen koirapuistoon puistoiluajan, joten lähdemme sinne. Manu on siellä ennenkin käynyt kesällä Jaavan kanssa ja kerran vai pari opaskoiran porukassa, mutta nyt meillä on ihan privaatti aika. Lähdemme sinne riehumaan aamuriehut ja ihmisilläkin aamupalot mukana. Hello! Lähdetkö puistoilemaan? Jee, nyt se aukesi. Oltiin vähän etuajassa, niin ei toimi. Ensin apua. Mistä pitää mennä tästä? Tosi riahakas liikkeelle lähti. Kuka syö lunta? Kuka? Kuka syö lunta? Kuka syö lunta? Aurinko nousee. Tämä on kyllä oikeasti kiva puisto. Tuolta me tultiin kallion päältä tuon verkkoaidan viertä, seikkailtiin polkua pitkin. No voi rakas! Olisiko ihmisillä täällä kaikkea ihanaa? Sori, mun leipä meni jo. Smoothieta on jäljellä. Niin. Sait sä yhden kurkun kuitenkin. Onko sulla sellainen apua? Sä liikut niin nopeasti, että ei pysy perässä. Mihin sä nyt menit? Sinne. Tule tänne päin. Joo! Mä ite kävelen varmaan muuta alas täältä jostain. Mä kävelen takaperin. Enkä näe mihin kävelen. Tosin en näkisi, vaikka kävelisin kasvot meron suuntaan. Nyt on käyty puistoilemassa ja lämmitelty tassutkin. Vähän meinas tassut ruvetaan loppuvaiheessa varsinkin palelemaan. Sä saat Manu nyt jäädä kotiin huilimaan, niin mä lähden tonne perheen kanssa viettämään muutamaksi tunniksi itsenäisyyspäivää. Sitten mä tulen takaisin. Sä saat jäädä nyt kotiin tällä kertaa huilimaan. Glögiä ja... Oletko halunnut vispasa aina kermasiin? Hyvin kyseenalaisella tavalla. 2 euron laite jostain. Ja näin se toimii. Kyseenalaisella tavalla. Ja tätä kohta vatkattu varmaan 20 minuuttia, ei mitään ei tapahdu. Ja sitten tietysti tätä suomalaisten hyvää itsenäisyyspäivän viihdettä. Ja toinen vuosi, kun Linnain juhlat kuvailu tulkataan. Ja mä en tiedä, tykkääkö mä tästä vai eikö mä tykkää. Tosin ei ole helppo homma tolle kuvailutulkillekaan, kun tää tulee vielä tuohon selostuksen päälle. Niin haluatko kommentoida asiaa? Niin mihin väliin kuvailet? Ja ainakin tässä kättelyssä, niin ei siinä hirveästi kerkeä väliin huudella kuvailua tapahtumista, mutta hienoa silti, että tehdään ja kokeillaan. Ja tänä vuonna tämä jopa kuuluu. Viime vuonna oli jotain ongelmia, että sitä ei edes ole saanut toimimaan. Me jäämme tänne siis katsomaan tätä kättelyjonoa. Ja syömään vähän lisää itsenäisyyspäivän herkkuja. Ja tapaamme sitten taas tulevilla videoilla. Hei hei!